Terve Petsku! No niin, tässä on meillä Trackman video ja sitten Trackman data. Ja jos lähdetään vähän katsomaan, että mitä sun Coswingissä tapahtui tämän driven aikana, niin huomataan, että mailan lapa liikkuu 2,4 astetta ylöspäin. Mailan liike on 4,0 astetta kohteesta oikealle. Ja mailan lapa on osumahetkellä 2 astetta kohteesta oikealle. Mailan lavan nopeus on 110 ja totaali matka, mitä pallo kulki, niin oli 259 metriä ja sitten se, mitä se kulki ilmassa, niin oli 232 metriä, eli varsin oiva lyönti. Ja nyt kun katsotaan täältä vielä vasemmalta, niin huomataan, että se pallo päätyi 5,6 metriä kohteesta vasemmalle. Eli tuossa toi sininen linja tuossa noin tarkoittaa sitä, että mihin se mailan lavan liike kulkee, ja sitten punainen tuossa osoittaa mailan lavan asentoa, eli visuaalisesti myöskin huomaat sen, mitä siinä swingissä tapahtuu, ja toi mangetan värinen kertoo sen pallon lentoradan. Joten varsin oiva lyönti, eli mikäli tähän pientä muutosta haluaisi, niin pikkusen mailan lavan tulokulmaa voisi saada positiivisena, ja saadaan ehkä 10 metriä lisää pituutta palloon. Eli tästä on hyvä jatkaa.